Moikka kaikille! Säännöt tulee tästä. Elikkä Tilda vetää näitä palloja pienimmästä suurimpaan järjestykseen. Suurin on siis toi pomppapallo. Ja mun pitää yrittää torjua ilman, että mä käytän käsiä. Nyt katsotaan, miten tää onnistuu. Mennään videon pariin. 9 palloa. Ja nyt lähtee. Mä torjun kaikki. Eka ohi. Pitää olla siis nopea. Toka ohi. Kolmas ohi. Mä laitin sen maaliin. Ei, 2 sisällä. 3 sisällä. Mä en saa sit kattaa käsiä. 4 sulkua. Ja siinä sai 3 sisään. Valmisteluita. Jos Alina saa 3, niin kuin mäkin sain 3, niin sitten tulee finaali. Ja finaalissa on palloina toi pomppupallo, sitten piikkipallo ja rantapallo. Kauhean. Sori, meni maaliin. 1 sisällä, 2 ohi. 2 sisällä. Ohi. Kaksi. Hävisit! Maha! Meidän tää on maali ja täällä saa päättää millä pallolla. Tosiaan siis Alina nyt menee tykitettäväksi. Mä vedän täältä. Tässä on noin 9 askelta, eli tavallaan 9 metriä. Niin, joo. Uusi yritys. Meillä on siis tosiaan tässä 3 yritystä. 1 menee ohi. Nyt lähtee uusi. Oi vittu. Jos tää ei osu, niin Alina selvisi. Ja mulla on tosiaan tämmönen timäinen se Alina. Jos tää ei osu. No ehkä Alina saa jo tarpeeksi siitä, kun sun päähän se pallo.